Tervetuloa seuraamme. Minä olen Mika. Ja minä olen Linda. Ja vieraaksi meillä on tullut Pete. Tervetuloa. Mo. Ja Joni, tervetuloa. Tervetuloa vaan munkin puolesta oikein paljon. Thanks. Ja tänään meillä on aiheena Helsingin identiteetti. Tähän alkuun haluaisin kysyä nopean kysymyksen, että mikä on parasta Helsingistä? Pete aloittaa. Kesä. Se on helppo vastaa. Kesä on se meininki siinä ympärillä. Mä vastaan kans kesä, mutta mä vastaan erityisesti Tervasaari. Okei. Okei, hyvä. Entäs huonointa sitten? No tästä se alkaa. Tiedätkö, talvi, jengi diipeis. Joo. Siis ihan vitu perseestä oikeesti. Miksi toi jätkä lähtee Zanzibarille? Ei siis et Tervasaareen mene, tiedätkö, kairaan reikiä, vittu niin. Pilkkiä. Totta. Pilkkiä baaris parin kertaa se vittu Zanzibarille. Miten se on, mikä on huonointa? Talvi. Voisi pehdä vastauksen jälkeen vastaa nämä muut, että olisi pakotettu vastaa talvi. No, pikimmittä puheitta mennään katsomaan meidän ensimmäistä inserttiä, joka kertoo turismista Helsingissä. Tämä on Suomen pääkaupunki Helsinki. Tämä idän ja lännen kulttuurien kohtaamispaikka vetää myös turisteja paikalle. Mikä tällaisessa noin 500 000 asukkaan pienessä kaupungissa sitten vetää ulkomaalaisia puoleensa? Onko se kesän yötön yö, vaiko kenties talven lumi ja pakkanen saunomisen, avannon ja joulun kerran? Ehkä osa valitsee Helsingin, koska tänne on helppo päästä niin lentäen, junalla kuin laivallakin. Helsingissä on tiettyjä kohteita, jonne turisteja viedään. Me menemme nyt katsomaan muutamaa ja mietimme, mikä niissä on niin kiinnostavaa. Tämä aiemmin Humanlahden puistona tunnettu puisto muutti nimensä Sibeliuspuistoksi vuonna 1945 suomalaisen säveltäjän Jean Sibeliuksen 80 vuoden kunniaksi. Sibelius onkin yksi tunnetuimmista suomalaisista säveltäjistä, joten siinä on luultavasti yksi syy, miksi turistit tulevat tähän puistoon. Tässä takatöölössä sijaitsevassa puistossa on monipuolinen kasvillisuus, sekä Mauno Koiviston kunniaksi, 60 vuoden kunniaksi istutettu Visa Koivisto, sekä myös muutamia patsaita, kuten esimerkiksi tämä Eila Hiltusen suunnittelema Sibelius-monumentti, eli Passion Musicae. Se onkin yksi tunnetuimmista patsaista, ja sitä turistit tulevat tänne katselemaan. Tuolla Mechelinin kadun toisella puolella on myös Aare, Aaltosen suunnittelema Ilmatarja Sotka. Puisto. Tämä ydinkeskustan tuntumassa sijaitseva puisto rakennettiin tänne 1800-luvulla puutalojen tilalle. Tänne on pystytetty ensimmäinen muistomerkki kansallisrunoilijamme J.L. Runebergin kunniaksi. Täältä löytyy myös Topeliuksen ja Eino Leinon muistomerkit. Esplanadin puisto on suosittu kävely- ja istuskelupaikka helsinkiläisille, joten ei ole ihme, että myös turistit viihtyvät täällä. Talvella puolestaan paikalle tulee erilaisia pieniä kojuja, kun puistoon rakentuu joulumarkkinat. Silloin myös paikalla näkyy paljon niin paikallisia kuin turistejakin. Esplanadin puistosta löytyy myös ravintolakappeli sekä Espan lava, jossa järjestetään erilaisia esityksiä pitkin kesää. Esplanadin itäpäädystä aukeaa vilkas kauppatori, josta löytyy torimeininkiä ympäri vuoden. Kauppatori on ollut torikäytössä ja tavaravaihtopaikkana 1700-luvulta lähtien, josta asti syksyisin on järjestetty myös lokakuiset silakkamarkkinat. Kauppatorin eteläpäädystä löytyy Suomen ensimmäinen vuonna 1889 rakennettu vanha kauppahalli.
Ostosten ja torikahvien lisäksi kauppatorille tullaan myös hyvien kulkuyhteyksien takia. Kauppatorin rannasta lähtee ympäri vuoden lauttaliikennettä Suomen linnaan. Kesäisin kauppatorin satamasta lähtee myös erilaisia vesipussikyytejä Helsingin rannikolle. Ei siis ihme, että turistit saapuvat tänne, kun paikalla voi tehdä samalla kertaa toriostokset sekä myös lähteä rannikolle seilailemaan. Senaatintori on Johan Alfred Ehrenströmin sekä Carl Ludwig Engelin 1800-luvulla suunnittelema uusklassinen rakennuksien ja aukion kokonaisuus. Senaatintorin kaakkoiskulmasta löytyy Helsingin vanhin kivirakennus Sederholmin talo. Aukiolle on pystytetty vuonna 1894 muistomerkki Aleksanteri Tsaari toiselle. Kiveyksestä löytyy myös muistomerkki paikalla vuosina 1727-1827 sijainneille Ulrika Eleonoran kirkolle. Senaatin toria ympäröi 4 Engelin suunnittelemaa rakennusta. Valtioneuvoston linna, kansalliskirjasto, yliopiston päärakennus sekä vuonna 1852 rakennettu tuomiokirkko, joka näkyykin tässä taustalla. Tuomiokirkko tunnettiin alun perin nimellä Nikolain kirkko, silloin kun Suomi oli vielä Venäjän vallan alla, mutta myöhemmin se on muutettu tuomiokirkoksi. Tuomiokirkon portaat ovat suosittu istuskelupaikka aina kesäisin. Itsenäisyyspäivänä kirkon edessä järjestetään ylioppilaiden soihtukulkue. Uuden vuoden aattona puolestaan Senaatin torille kerännytään nostelemaan maljoja ja kuuntelemaan Helsingin ylipormestarin puhetta. Miksi turistit sitten tulevat tänne? No, ehkä syy on se, että tuomiokirkko on Helsingin yksi iso maamerkki sekä aivan kaunis kirkko. Ja kyllähän muuallakin maailmassa aina mennään kirkkoja katselemaan. Aikamoista turreilua ja turistirysiä. Pete, miten sä näyttäisit turisteille Helsingissä? Mun sladdi ja sen jälkeen mentäis Suomenlinnan sekoille perus päiväkännien kanssa. Juno soittaa levyä, pari hatsia. Sanoit, siinä olisi meininki. Todellakaan näyttäisi sitä katkana pukellekään. Mitä se juna näyttäisi turisteille Helsingissä? Me tehtiin aina varastaa kaikki muut. Mä olisin sanonut myös Suomenlinna, mutta sit varmaan lähiöiden eläintarhaa. Varmaan joku elämysmatka Kontulaa voisi olla aika kova juttu. Okay. Mä oon samaa mieltä, että tommonen lähiöiden meno voisi olla aika hyvä oikeasti. Näkis vähän sitä toisenlaista Helsingiä. Niin, eikä tietysti stadia katsoa vähän minkälaista meininkiä. Niin. Jäbä huudee, malmin manne ei sekoittaa. Onko teidän mielestä täällä turistille tarpeeksi nähtävää? Ei se ole. Mun mielestä musta jotenkin tuntuu, että ainakin meillä Helsingissä vanha kaupunki on pienempi kuin kaikkea muuta. Ainakaan siellä ei ole mitään. Silleen, että pitäisi olla enemmän jotain. Niin, tai se tuntuu jotenkin skidimmältä, mutta no kyllä tää jotain voisi olla. Esimerkiksi tuossa on jo tutuilla on semmoiset Helsinki-päivät niin kuin kesäisiä, niin kuin Helsinki-helsinkiläisellä. Ne menee mestoihin, missä ne ei ole ikinä kukaan ollut. Okei, minkälaisia mestoihin? No esimerkiksi, ootko käynyt siinä VR-vittu siinä lennonjohtotornissa? Ne et varmaan vittu käynyt, koska se on joku vitun möykky siinä kiven sisässä. Sinne menee tsiikaan, sit se onkin joku, tiedätkö, joku avaruuslaboratori. Siellä, ettei, tiedätkö, joo, se on kova meininki siellä. Elikkä voiko tästä tukea riven välistä, että onko teidän mielestä vähän jämähtänyt tämä Helsingin turismi? Että aina noin väsyneet, mutta siinä selvästi käytiin tosi väsyneet kohteita, mitkä oikeasti sitten niinku kiinnostaa. Itse asiassa mä sais kingin. Me itse aloittaa uuden duuni. Mä laisittelen jengille stadia. Tiedätkö? Ihan omiin mielestä. Mä pakkaan jäämän messiin. Eli on vähän väsynyttä. Nohan se vittu. Ja sä oot samoin linjalla. Kyllä, joutuu olemaan kyllä samaa mieltä tällä. Aina sä löydät vaan japanilaisia tai venäläisiä turisteja, niin. Siihen ne on. Minkä takia niin. Se on niin väsähtänyttä sitten? En mä tiedä, onks meidän nyt muutenkaan kovin piirteä kulttuuri ylipäätään silleen. Ja sit kun täällä muutenkin jengillä on hauskaa joku 3 kuukautta vuodesta, eli kesällä, niin. Mut se on vähän. Niin. Mut sit toisaalta ne trendit, jotka on ulkomailta tullut, niin kyllä ne on dikkaillut. Mitä siis, ne on sit kehunut? No just sitä Suomen Lens Girl-tiiviä.
En mä nyt siihen ole kertoa, mitä me sieltä tehtiin. Mut siis hyvä meininki. Ja siis koko se juhannusmeininki. Ne oli ihmeessä, että bonfireit palaa. Loppuun vielä pitää kysyä, että miksi te sitten luulette, että turisteet tulee Helsinkiin? Mikä Helsingissä vetää niitä turisteja itseänsä? No, tässä lokaatio jotenkin näyttää houkuttavaa. Tästä pääsee sitten äkkiä gigeen johonkin Tallinnaan, joka on ehkä maailman siisteen meistä. Etelään. Niin. Eli helppo tullut. Niin, sitten niinku, no karkaas vituttaa. Eikö niin? Niin, aivan. Plus sitten täällä on varmaan se, että tää on kuitenkin silleen helppo maa tulla, kun täällä ei kuitenkaan mitään kuumotuksia. Niin kuin niin, monessa muussa. Sua ei todellakaan ryöstetä Helsingissä, koska Petelkin on vielä vaatteet ja sekin on tuo heilunut. Totta. Jos jonkin näköisessä, niin... Niin, itse asiassa Margerkin sanoi, että Helsinki on ainoa kaupunki, missä voit kävellä yksin 3 aikaa yöllä ilman, että joku kuumottelee sinua. Mä kyllä tuossa vähän aikaa sitten heräsin tuolla Tallinnassa. Tuo ravintolapäällikkö antaa mavashikereet kylkiin. Mä olin kuitenkin Hesburgerissa, eli suomalaisessa mestassa. Jätsin niin kuin turvas. Että jos mä olisin ollut Lasnamäen, niin kyllä mun Lasnamäen narka olisi vetänyt mun hanuriin. Kiitos, mielenkiintoisia pointteja teille. Yksi osa Helsingin identiteettiä on myös sadinslangi. Ja mennään seuraavaksi katsomaan, että mitä sadinslangi ry:n hallituksen jäsenellä Katamansi Kaholla on siitä sanottavaa. Stadinslangi vedäsi 1800-luvun finnis. Slangi yhdisti suomen ruotsinkielisiä klunsseja. Slangin kultavuosi oli 1900-luvun keulilt sodan jälkeiseen aikaan asti. 70-luvulla slangi levisi alakulttuureihin. Vanha stadinslangis noin 3/4 sanoista olisi värjän kielestä. Finski alkuperä oli 1/5 ja about 100 sanaa on venäjästä. Vanha stadinslangi on eräänlainen työläiskorttelien kieli, jonka takia sitä kohtaa on ainkoettu ennakkoluuloja. Hei Katamansi Kaho, sä olet stadinslangi ry:n hallituksen jäsen. Miksi sä liityit tähän stadinslangi ry:hyn? Jossain vaiheessa varmaan jokaiselle tulee sellainen halu, että on tärkeää jotenkin niin kuin kohdata ja etsiä sitä omaa identiteettiä. Et kun mä oon stadilainen, mä oon syntynyt stadissa ja sitten jossain vaiheessa tulee sellainen pysähdysolo, että hei, tää on mun stadi ja tää on mun hima ja mä haluan tehdä jotakin sen eteen. Mitä stadinslangi ry:n toimintaan kuuluu? No, meillä on paljon esimerkiksi julkaisutoimintaa tapahtumien lisäksi. Tässä mulla on esimerkkinä vaikkapa Uusi testamentti, eli Raamattu on käännetty slangin kielellä. Et ei kyllä koskaan kukaan jää kylmäksi, kun slangiksi luetaan vaikka jouluevankeliumia. Jeesuksen Kristuksen syntyminen oli näin, kun se mutsi Maria hengas Joosefin messissä tosi tarkoituksella. Niin ne honas, että ennen kuin ne oli edes ollut bunkassa, niin se gimuli oli tullut raskaaksi pyhästä hengestä. Onko slangi muuttunut tässä vuosien saatossa? Kehitelläänkö sitä edelleen? Onko sä huomannut mitään? Slangi muovaantuu aina aikaansa mukaan, puhujiensa mukaan. Et nykypäivän slangi, tosiaan nuoremman sukupolven slangi, on ihan puhtaasti sitä niin kuin englannin ja suomen sekoitusta. Nykypäivän räppärit pitää huolta siitä, että slangia vaalitaan myös musiikissa. Se on hienoa, että se monin tavoin menee eteenpäin ja elää. Ja sitten taas kun pamlaa noiden vanhojen friidujen ja kundien kanssa, niin niillä on sitten sitä ruotsin kieltä siinä paljon enemmän. Runika ja Tölikän, Töölö ja Grunuhaan asukkaat, heidän slangi on ollut selvästi sitten erottunut Hagiksen ja Sörkajengin puhetyylistä. Mutta sitten taas nykypäivänähän, jos me ajatellaan, niin ei meillä ole enää niin paljon semmoisia työläiskaupungin osia tai jotain muita, niin kuin silloin ennen vanhaa on ollut, että kyllä se slangi on sitten aika samanlaista. Mutta nyt on mielenkiintoista se, että kun mä oon jutellut joidenkin nuorisotyöntekijöiden kanssa, jotka tekee vaikka nuorisotaloilla työtä tuolla jossain Itiksen Itä-Helsingin suunnassa, niin
he taas kuulee slangisanoja, jotka on sekoittunut Afrikan heimokielistä. Oletteko te kokenut minkälaista negatiivista palautetta tai saanut jotain negatiivista palautetta tähän ry:n toimintaan? Pelkkää hyvää palautetta on tullut kyllä ainakin yleisöltä. Meidän tapahtumat, esimerkiksi snykeimmät joulubiisit, joulukirkko on yksi ihan suosituimpia tapahtumia Stadissa. Ehkä tuommoinen ennakkoluulo liittyy siihen, että historiaan, että aikanaan slangi on ollut vähän semmoinen katukieli ja katupoikien puhekieli, niin siihen on ehkä liittynyt jotain ennakkoasenteita. Ja mä muistan itse asiassa joku tollainen vähän tuolta Landelta päin oleva tyyppi tuli tänne, niin se mulle totesi sitten päivän jälkeen, että hei, että nämä helsinkiläiset on ihan mukavia ja avoimia ja kivoja tyyppejä. Stadin slangi on yhdistys, johon saa liittyä, vaikka ei välttämättä ole stadilaisuus. Me ollaan niin kuin määritelty, että stadilaisuus on mielentila. Joku sanoi, että Stadi on sellainen hieno kaupunki, että se on tarpeeksi pieni, että se on helppo ottaa haltuun, mutta tarpeeksi suuri, että sinne voi hävitä. Mielenkiintoista tietoa Mansikkaholta ja myöskin hieman uutta. Juno, koetko slangin tärkeäksi Helsingin identiteetille? Koen, tai silleen, koska mun mielestä slangi on oikeastaan koko puhekieli nykyään kaikille ihmisille. Et ei, en mä koe, että kukaan puhuu enää millään tavalla kirjakieltä, paitsi sitten ne, jotka on väsähtäneet seurapiiriläisiä. Mites Pete, onko slangi iso osa meidän kaupungin identiteettiä? Oo, kyllä siitä on tullut. Jengi bamlaa silleen, mitä bamlaa. Heittää läppää. Metsässä tullut kielipoliisi. Mä oon netissä. Nykyään kirjoitan täysin oikein. Myös meitsi sanan minä muodossa. Sitten mä kämisen ihan vitusti jengille, jotka ei osaa kirjoittaa oikein äidinkieltä. Se on ihan hyvä. Oon, mutta kyllä mä slangia kirjoitan enemmän kuitenkin. Mitä slangi merkitsee sulle, Pete? Se on äidinkieli tyyliin. Se on, missä mä oon varttunut. Ja ei noin tuolla niinku frendit tajuu. Joskus oikeasti, mistä puhutaan. Joo. Jotka on jostain muualta kuin Krunuhaasta. Krunuhaasta, niin kuin hän tiesi. Mitäs Juno, mitä se sulle merkitsee? Se on silleen aika pitkälti just sama. On hauskaa, että sit loppupeleissä huomaa, että vaikka itse tuntuu, että ei puhu millään tavalla eri tavalla tai että se tulee ihan luonnostaan, niin sitten kun näkee jotain frendejä, jotka on vaikka Lappeenrannasta, niin ei ne vittu tajua mitään. Ne on silleen, mikä on spora, sitten oot silleen, come on, älä viitti. Tuossa insertissäkin puhuttiin siitä, että slangi muuttuu koko ajan. Oletko huomannut, Pete, sun elämän aikana, että slangi on muuttunut jo siinä ajassa paljon? Me kehitetään koko ajan uusia sanoja, ja varsinkin rap-tyypit ja niiden meininki. Koko ajan tulee uusia sanoja, ja se on erittäin mielenkiintoista. Että jostain keittoilla, tiedätkö, huurusista meiningistä joku sanoo jotakin urposti, niin sitten siitä huomataan, että se sana niin kuin jossain biisissä. Sitten se hokee kaikki noin. Jää elämään se sana sitten. Joo, niin kuin esimerkiksi eräkoira on se joku, en mä sitä muista enää. Kertaako varmaan sanonut sitä sanaa. Pystynyt sanoa, että mua leimataan heti, että se on jeppa. Vai Jore. Venä. Niin, sitten kyllä se huomaa. Saanko kertoa vielä jutun? Anna, pala. Mä oon käynyt foodistreeneissä eri kaupungissa ja erilaiset äijät on mua valmentanut, niin ehkä siistämme treenit on Panda Askoliini treenit, missä kundi hieman puhuu slangia. Meneekö se itseltä vähän ohi? No se aina puhuu silleen, että ota Rantala se pallo haltuun niin kuin hakiksen pulkku, sä dallaat siellä. Sitten kun mä hyppäsin jokin pääpalloon, niin se on vähän kuin sunnuntai hesarit tulisi sinne alle. Se on niin kuin paksu, että saisi niin kuin ilmaa alle. Tiedätkö? Kyllä. Joo, sit menet tuonne Turkuun, niin nuppa pallo maaliin. Mitä? Nuppaa, vittu se on puskee. Kelaa. Se on sairasta, mutta se on mageet. Okei. Okay. Mitäs sullakin varmaan se, kun teet lyriikoita ja näin, niin ne sanat muotoutuu ja muokkaantuu. Koet sä joskus itse keksineet jotain slangisanoja? En mä varmaan. Mä mieluummin pöllin joltain. Niin. Mitä järkeä keksii uusia, kun niitä on niin paljon tilaa? Totta. Tai vanhoja. Vähän omanlaisiksi. Niin. Kuitenkin joita ihmisiä slangi tuntuu ärsyttävän. No saatteko te sanoa, että minkä takia? Slangi plus tällainen turpa, niin kyllä sitten, että se rupeaa nyrkit menee valkoiseksi. Et kyllä mä ymmärrän.
Mä sanoin ihan samaa. Kyllä mäkin ymmärrän, että se ärsyttää. Koska kyllä mä oon ihan yhtä lailla vituttaa, että nyt tulee joku tyyppi, ketä mä en tajua. Niin, niin. Silleen, että jos se puhuu vai suomea, mutta mä en tajua siitä mitään, niin kyllä se mua ärsyttää silleen, että niin. Mikä juttu. Sitten mitä vanhemmaksi tulee, niin jotenkin ottaa mildautuu silleen. En ehkä jaksa välittää. Joo, pienen oli hakkaamassa kaikkia naamaa. En todellakaan ollut, mutta siis silleen, tiedätkö. Okei, mennään eteenpäin. Seuraavaksi mahdutetaan vähän politiikkaa tähän meidän ohjelmaan. Lähdetään katsomaan meidän Nooran tekemään katugalluppia, jossa kysyttiin, pitäisikö Helsinki, Espoo ja Vantaa yhdistää. Ei todellakaan. Pääkaupunkiseutu on Suomen vetovoimaisin paikka. Meillä on nyt tapetilla kuntaliitosyhdistys. Ja lähdemme tiedustelemaan Helsingistä, Espoosta ja Vantaalta, mitä mieltä ihmiset tästä olisivat ja millaisia mielikuvia tämä suuri, uusi, iso kunta herättäisi. Minä. Löysimme täältä pellosta kaksi reipasta sauvakävelijää ja mistäs naiset ovat kotoisin? Vantaalta. Vantaan Tammistosta. Molemmat Vantaalta. Ja mitä mieltä te olisitte tällaisesta kuntaliitosyhdistyksestä? Minun mielestä jos kaikki yhdistyvät, niin se on ihan ok asia, mutta ei sillä tavalla, että Vantaa ja Helsinki vaan pelkästään yhdistyvät. Okei, oletteko samoilla linjoilla tässä? No kyllä, mulle sopisi Vantaa ja Helsinkikin. No mikä, jottei jos sillä niin kuin saataisiin ihmisille parempia palveluita. No ainakin noin maantieteellisesti voisi sillä löytää perusteita. Helsinki ja Vantaakin tässä, niin tuntuisi aika luonnolliselta. Ja toivottavasti sillä tässä jotakin toiminnan rationalisointiakin saataisiin aikaiseksi. Sehän kuulostaa kyllä ihan jo muutenkin yhdeltä kaupungilta. Varmaan niin kuin taloudellisesti järkevää kuitenkin. Mitä mieltä olisit siitä, jos Helsinki, Espoo ja Vantaa yhdistyisi isoksi kunnaksi? Näin äkkiseltään niin aika vieras ajatus. Mä oon itse Espoosta. Että mulla on semmoinen mielikuva, että vantaalaiset mielellään liittyisi Espooseen, mutta espoolaiset ei ole ollenkaan yhtä innostuneita asiasta. Ja samalla tavalla voin ajatella, että helsinkiläiset ei ole niinkään innostuneita liittämään näitä ympäryskuntia itseensä. Että mun mielestä tämä niin kuin omalta osalta vanha malli on toiminut oikein hyvin. Espoo voisi pysyä ainakin Espoona. Sitten jos yhdistetään, niin Vantaa ja Helsinki ehkä. Tällä hetkellä ainakin Vantaan ja Helsingin yhdistyminen toisi heille niin kuin säästöjä paremmin kuin Espoolle. Espoo on aika vakavarainen kuitenkin, vaikka taloustilanne on mikä hyvänsä tällä hetkelläkin huono. Ja ennusteetkaan nyt Espoolle ei ole kovin huonot tulevaisuuteenkin. Onko siitä jotain hyötyä siitä muutoksesta? Onko se niin kuin taloudellisesti edullista, että lyödään yhteen nuo pussit vai tuleeko siitä liian iso, ettei pystytä sitten hoitamaan noita asioita? Mun mielestä se olisi ihan ok tässä niin kuin Helsinki, Vantaa, Espoo. Minkä takia meillä on hirveän monta päällekkäistä niin kuin hallintoa tässä? Se on mun mielestä hölmöä. Sinänsä kannatettava ajatus, kunhan ei vaan käy niin, että byrokratia kasvaa samassa suhteessa, että se edesauttaisi palvelujen järjestämistä ja kaavoitusta ja joukkoliikennettä. Vähän nopeasti mututuntumalla, että ei pitäisi. Ei nyt ainakaan ihan tämmöisen perusidean vuoksi, että vaan pitäisi tehdä kuntaliitoksia. Että tärkeintä mulle olisi se, että nämä palvelut hoituu, että ei niinkään se, että ei mulla mitään sellaista periaatteellista niin kuin negatiivista asennetta tähän on, mutta että kunhan kaikille hoituisi kaikki palvelut mahdollisimman hyvin. Saa nähdä, kuka voittaa ja kuka siinä sitten häviää. Painavaa sanaa erilaisilta ihmisiltä. Näkisitkö sä Pete Vantaan osana Helsinkiä? Siis jos mä haluan jotain yhdistää, niin musta tuntuu, että mä haluan yhdistää pari hörhöä, jotka tekis lapsia, sitten muuttais vittuu täältä. I take that as a no. Joo, ei mä tiiä. Kyllä nää niinku oikeesti semmonen asia, että kaikki noi kasvaa noi... Mitä mä selitin? Se ei mitään. Niin, tiksiin tulee se maailman isoin joku asema. Eli Vantaalle. Siinä tulee iso juna-asema. Tiesks jää Purskuslehdestä. Mites mieltä sä oot? En mä tiedä, mä oon samaa, mitä mä sanoin tuon insertin aikaa, että mä oon ikuisesti vihainen tuon
kliipin takia vantaalaisille ja mä vihaan niitä ja espoolaiset on aitoa jengiä. Silleen, mun mielestä espoolaiset vois pysyä espoolaisia ja vantaalaiset vantaalaisia ja helsinkiläiset helsinkiläisiä. Mikä vika niistä vantaalaisista sitten on? En mä tiedä, mun mielestä vaan Vantaa kuulostaa ja silleen, mun mielestä muutenkin outo, että on meistä, missä ei tavallaan ole keskustaa. Niin. Silleen, mikä on Vantaa keskustaa. En mä tiedä, mikä on Espookaan keskusta, mutta silleen, että on nyt vähän tyhmää, että niillä ei ole edes ylipäätään mitään sellaista. Onko se enemmän sitten tämmöistä henkistä ongelmaa Vantaata kohtaan kuin tämä, että ei haluta, että nämä yhdistyy, vai onko ihmiset oikeasti ottanut sun mielestä sit selvää niitä hyötyjä ja haittoja? En mä tiedä, mä luulen, että se on enemmän se juttu, että jengi vaan haluaa vittuilla vantaalaisille. Eikä, no en mä tiedä, halusin vittuilla Christian Augidi ja Red Hardy. Bling bling. Sieltä, tiedätkö, sä oot silleen hyvät mukit vetänyt siellä, tiedätkö, tikseläisessä porkkuravintolassa etsinyt sitä kiimaisella katseella. Sitten sä näet niitä vitun blingihannuja. En mä jaksa, eli se on, vittu, velho oikein. Eli se on enemmän henkistä. Onhan ne taikureet, että ne on sanonut sellaisiksi ihmisille, että sä olisit glediuja. Että niinku, mitä vitsiä. Mitä joo. Hyviä puolia te näkisitte, jos nämä yhdistyisivät keskenään? Vai näettekö ollenkaan? Varmaan massia päättäjän takataskuja kesäasunnoilla. Mä kans luulen, että siinä päättäjät saa fygeä enemmän mun mä luulen kuin muut. Mutta yksi, mitä mä oon aina miettinyt tässä kuntaliitoksessa, mitä mä oon ihmetellyt, että miten jengi luulee saavansa sen ensinnäkään läpi. Koska mä uskon, että yksikään kunnanjohtaja ei ilomielin ole sillä, että mä lähden tästä meneen ja annan tämän mun mestan jollekin muulle. Ja sit mun hyvä liksa taas puolittuu, kun mä edyn johonkin toimistoon. Sitä mä oon vaan aina miettinyt. Ja teidän huonot point tai mielipiteet tulikin jo aika lailla ilmi tästä. Jääkää vihat, kun mä dikkaan ihmisistä, niin kuin ei siinä midi mun. Jotenkin, dikkaakaan omissa mestoillaan. Okei, me mennään eteenpäin. Jätetään Espoo ja Vantaa omaa arvoansa ja mennään katsomaan seuraavaa inserttiä lähiöistä. Mä asun Ruskeasuolla, Pitäjänmäessä ja Pukinmäessä. Mikä niistä on ollut sun mielestä kaikkein paras paikka asua? Kaikkein paras paikka asua on ehkä ollut Ruskeasuo. Se on eteläisin niistä, missä mä oon asunut. Ja lähellä kaikki palvelut on kyllä kaikkialla muuallakin ollut, mutta se on ollut semmoista rauhallista seutua. Ja kyllä Helsinki on aina tuntunut kodilta ja varmasti tulevaisuudessakin on ja pysyy siinä. Niin minkälainen on tyypillinen pukinmäkeläinen? Tyypillinen pukinmäkeläinen on semmoinen ihan tavallinen stadilainen, paljon perheellisiä, rauhallinen ihminen, ei ole Pukinmäessä mitään levottomuuksia. Nuoriso-ohjaajana täällä Kontulan loopissa ja varmaan kohta 11 vuotta. Mä aloitin tossa 30 metriä meidän persuksien alapuolella on toi skeittihalli. Mä aloitin siellä ja olinkohan 4,5 vuotta siellä ja sitten sen loppuajan ollut tässä. Mulla sit tulee 6,5 vuotta jotain ja viihtynyt on kyllä, että kyllä hyvää porukkaa. No miten sun mielestä Kontula on muuttunut näiden vuosien aikana? No sanotaan näin, että aika samanlaista se on koko aika ollut, mutta niin, ehkä jotenkin kaikki nuorten tietoisuus ja tommonen on jotenkin internetin ja muun avulla vaihtunut vähän hyväksyvämmäksi sille, että ne saa enemmän ja helpommin tietoa ja sen on huomannut kyllä, että niin, mitenhän muuten. No ostari ei ainakaan hirveästi muuttunut, mutta mikäs siinä. No jos ajattelee tätä Kontulan mainetta, Kontulalla ehkä on lievästi sellainen raffimainen, niin mitä mieltä sä oot siitä? No nämä nuoret, ketä meilläkään, on ihan mahtavia. En anna kuin isot thumbs upit niille, mutta totta kai näkee tuossa kaikenlaista. Ja sitä näkee varmaan joka puolella muuallakin, mutta enemmän se on täällä varmaan esillä. Ja on siis, että mitä itse käy, mä oon Lapista kotoisin ja muuten käy siellä vaikka, niin se mitä Kiirinys sanoisin, että Kontulassa töissä, teitä. Ei tää niin paha. No se on aika jännä, että porukka ei mitään nuoria ja muuta, että niillä on itissä niiden keskustat, ne ei liiku tästä pois. Ja sitten muista vaan jonkun
lähdettiin joskus keilaamaan nuorten kanssa, niin ne halusi mennä sitten sporalla, että pääsee sitäkin käyttämään. Niin musta se oli aika hauska, että tää itselle on joka päiväinen asusta tuolla keskustassa päin, niin se vähän yllätti sitten. Mä synnyin itse asiassa Etelä-Haagassa, 3 vuotta asuin siellä. Sitten mä muutin Maunulaan 4-vuotiaana ja asuin siellä vissiin 22-vuotiaaksi asti. Sitten mä muutin Malminkartanoon, sieltä Kontulaa ja sieltä takaisin Etelä-Haagaan. Mulla on aika tärkeät hyvät kulkuyhteydet ja tällä hetkellä mä asun tosi lähellä tuota Huopalahden asemaa. Se on kyllä aika loistava paikka niin kuin kulkuyhteyksien kannalta. Sitten mulla on tärkeä se, että siellä on lähellä keskuspuistoa, että pääsee juoksemaan. Ja sit mä arvostan kans sitä, että se on musta aika rauhallinen paikka. Vietätkö sä yleensä sitten vapaa-aikaas niin tuolla Haagassa vai jossain muualla päin Helsinkiä? No sanotaan näin, että aika vähän sitä loppujen lopuksi ehtii siellä kotihaagassa olla, että lähinnä mä käyn siellä nukkumassa. Et ehkä vapaa-aika kuluu enemmän sitten muissa merkeissä, keskustassa ja muualla. Mun mielestä parasta Helsingissä ylipäätään on se, että on musta se kaunis kaupunki mun mielestä esteettinen paikka, en mä osaa sanoa mitään muuta. No mä rakastan kyllä keskustaa, musta se on hyvä paikka, mutta silti en haluaisi asua siellä, se on liian levoton. Sanotaan näin, että Etelä-Haaga on aika lähellä sitä unelmaa, missä mä nyt haluan asua. Et se on sopivan etäisyydellä keskustasta, mutta se on aika rauhallinen paikka asua. Siinä käytiin vähän Kontulassa ja Haagassa. Missä päin sä, Juno, vietit lapsuutesi? Mä en ollut lähiössä. Ai joo, mä olin, mä olin johonkin tyyliin ekaa luokkaa, sitten mä asuin Krunas. Ja sit sen jälkeen mä muutin Pihlikseen, oli siellä siihen asti, kunnes mun piti mennä armeijaan. Se sitten loppui siihen. Joo, se loppui siihen molemmat. Lähiöelämä ja armeija loppui samaa päivää. Kuvaile vähän Pihlistä ja Krunaa. No Krunas on siistein mummo ja sit tavallaan, että Pihlismentaliteetillä sit olisi pitänyt asua toisin päin, niin olisi hyötynyt siitä jotain, että olisi ollut Pihliksessä. Mut en mä tiedä, Pihlis oli taas siistimästi, siellä on paljon ihania ihmisiä ja paljon valitettavasti ihania ihmisiä, jotka on vähän väärillä teillä. Mut kyllä mä muuttaisin lähiöä tosi mielelläni. Okei. Mitäs Petä, missä sä oot asunut? Mulla on hämmästyttävä samanlainen story. Mä olin 5-vuotiaaksi Krunassa. Eli joo, sit me lähdettiin puistolaan. Ja tai eka mä asuin Intias, se jossain, kun mä olin ihan skidi lapsi, mutta ei siitä oikein jäänyt mitään muuta kuin pensselimiehiä, jotka ahdistelivat. sit puistolaan, siihen Pihliksen huudeen. Minkälainen paikka puistola on? Se on vähän rauhallisempi kuin esim. Malmi tai Pihlis. Sieltä ei niin paljon niitä hörhöjä tullut. Silleen ihan. Eikö sekin aika iso paikka? On, siellä on niinku Tapuli, Bronxi, eli Tapuli, se on vähän läävempi osasto, mutta sitten on tämä osa omakotitaloalue. Tiedätkö, mistä? Olen ehkä joskus käynyt. Joo, siellä on hyviä kotibileet, missä pystyy kuumottaa jengiin vasaralle. Romantisoidaanko sun mielestä tätä lähiöiden raffiutta liikaa nykyään? Vai onko se ihan niinku totta, että siellä ei ole kaikki niin hyvin? No vaan se nyt jengi ottanut se silleen omakseen, tiedätkö, että niin raffi meno, tiedätkö. Piti sanoa oikein tolleen, tiedätkö, että se niinku jengi tajuu se. Mutta joo, siis niinku, kyllä ne jengi överöi, eli yliliottelee. Tei se nyt niin semmonen. Mitä sä kysyit? Mennään Junoon sitten. Sä vastasit ihan hyvin kysymykseen, ei se mitään. Niin, siis en mä tiedä. Kai se on vähän silleen, että jengi jotenkin liiottelee sitä, en mä tiedä. Mun mielestä Pihlikseen, kun jos menee, niin periaatteessa voisi olla miskua siis vaan, niin ei se silleen toisaalta kuumota, että kukaan tulisi mitään tekemään, ellei itse nyt urpon mene avautuu jollekin silleen. Että jos nyt on perusmaalaisjärkeä vähäkään tai kaupunkilais, mitä nyt haluaa sanoa Helsingissä, niin silleen, että en mä usko, että joutuu ongelmiin missään silleen lähiössä. Mutta siitä on tullut aika makea juttu, sä haluat pinnaa nyt kaikkien biisejä takia ja kirjoitusten ja asumusten, tai siis miten ihmiset on. Ja mäkin mainos, hei, siinä on Malmi. No, ne on pöllin meidän läpä.
Olisitte copyrightissa? Ei, mutta niillä on vielä mun sukunimi siinä mainoksessa, se on huolestuttavaa. Niitä sukunimi on Korhonen ja niitä paidon sukee Malmi. Käsittämätön retkuin. Missä päin, jos te saitte valita, niin asuisitte Helsingissä? Mä en vaihtais mun hoodia, se on pikkikses. Okay. Älkää sitten kaikki sekopäät tulko sinne oven taakse sekoon. Se on niin lähellä ydintä. Siitä on 10 minuuttia sporaalla. Vanha stadislangi on skuru, jota mä oon käyttää. Skuru, joo, skurul 11 minaa. Se on kuitenkin rauhallista mestaa, siellä ei ole mitään. Viime kesän siellä juoksenteen se palotteli surmaa ja jääpä karkas. Silloin vähän kuumotti alempas, että tuleeko se äijä hakee. Se on niin rauhallinen, siellä ei niinku tapahdu oikeasti mitään niin älytöntä, mitä Kalliossa esimerkiksi mitä on nähnyt. Vaikka sekin on ihana mesta, dikkaan hulluna. Mitäs sulla, Juno, jos saisit valita jonkun asuinalueen täältä? No tällä hetkellä mä oon koditoitu, mä voisin valita ihan minkä vaan mesta Helsingistä. Paitsi Jakomäen. Ei millään pahalla Jakomäkeä kohtaa, mutta se on... Se on läävä. Niin, se on niin getto. Mä oon ollut siellä duunissa, siis Jakomäen S-marketissa. Mä oon nähnyt jalattomia sellaisia äijä, jotka tulee syyhkiin vittu kaljaa. Silleen, että ne laittaa niitä siihen, niinku, siihen invataksiin. Sitten ne yrittää siellä ilman leegoja huudella, että ota nyt sellainen kiinni. Tekis meillä on tässä bini käteen ja vittu pudaa vauhtiin siihen rollaattoriin. Eli mun vastaus on kruunu. Insetissä puhuttiin myös siitä, että tuolta idästä ne skidit ei lähde kauheasti tänne keskustaan, että ne jää sinne itään, että itäkeskus on niiden se paikka, missä ne hengaa. Mites kun sä olit nuori, niin pysyttiinkö siellä omilla huudeilla, eikä sieltä oikeasti lähdetty mihinkään? Kaikki fiksuimmathan lähti heti vittuun sen, mutta siis niinku... Kävisitte vaan hengaa steissillä sitten vai? No ei, mä tiiä. Joskus varmaan jossain Keravalla oli hyviä jotain bileet, missä oli tietysti jotain booty shakeaus, piti käydä ytsiä jotain niinku noita diskomeininkejä. Mm-hmm. Mut ei niinku, tiiäts, kyllä sä pidät ne skederampit, missä hengaat ja romanttisesti puhut kaikesta älyttömästä ja kelaat juttu. Mitäs, Juno? Kyllä varmaan jengi pitää niitä aika hyvin. Sillä ainakin mitä tsiikaa omia frendejä, jotka asuu Pihliksessä, niin jengi on kohta joku 29 ja ne on asunut samassa asunnossa viimeiset 29 vuotta. Silleen, ja ne ei ole todellakaan käynyt Helsingin keskustassa varmaan silleen, kuin 3 kertaa silleen, vuoden aikana. Joo. Mitä sitä turhia? Ei, no jos siellä on hyvä olla, niin mihin sieltä sitten lähtee? Se on jotenkin helppoa varmaan, se niin kuin oikeasti tajuu, että sä jämähdät sinne, sit sulla on hyvä olla se. Miksi haluat lähteä pois asioista, missä sulla on hyvä olla? Kuinka paljon kasvualue sitten on vaikuttanut teihin? Tai et se, missä te olette kasvanut, että minkälaisia ihmisiä teistä on tullut? Aika paljon. Varmaan mä luulen, että se on vaikuttanut, mitä on tullut, missä on kasvanut. Mutta se on vaikuttanut hyvällä tavalla. Ja myös huono, mutta enemmän hyvällä. Okei. Okay. Missä Pete? No en kommenta. No ei, kyllä siis tota... Sama kuin toi vastaus. Tota, siirrytään pikkuhiljaa Helsingin yöelämään. Sä, Linda, kävit ilmeisesti toikkaraamassa tuolla Helsingin yössä lauantaina. Joo, kävin. Käydään katsoa, miten Lindalle kävi. Parasta Helsingin yöelämässä on se, että tulee kotipäin. Ei ole vittu rahaa paljon yhtään. Kaikki on mennyt baariin. Sitten pyytää jolta röökiä, niin ei ole. Sanoin, että joo, 40 senttiä, niin joo, kyllä on. Olen saanut toimeksiannon tutustua Helsingin yöelämään, itselleni hyvin vieraaseen aiheeseen. Ristiretkeni alkaa Kalliosta, jossa hupsista taidan ollakin. Kylläpäs olut maistuu hyvälle. Mutta nyt pikimmittä puheitta, työmaa kutsuu. Minkä takia te olette lähteneet tänään ulos? Meillä oli aika mielenkiintoinen ilta tänään, niin sitten me päätettiin, että me voitaisiin hukuttaa meidän murheet. Ei mitään, pelataan bilistä ja ottaa muutama bissa ja hyvä fiilis. No joka viikkohan täällä ollaan, että bilistä pelaamassa. Suuri osa mun kavereista asuu myös tässä niinku kulmilla.
No mikä olisi? Mikä Isorobasta on parasta? No täällä on tosi monipuolisesti kuitenkin. Tätä kaikkea niinku justiin ravintoloita ihan tämmöstä ehkä vähän intellektuellisempaa. Mua kiinnostaa se, että missä iässä sulla on ensimmäiset niinku seksuaaliset kontaktit? Täytän tänään 18 tai täytin, niin me ollaan menossa JTM. Okei. Mahtavaa, onneksi olkoon. Mä oon käynyt esim. Pitbullin ja 50 Cent ja Florida näiden keikoilla. Että se on mun mielestä tosi hyvä, että tänne tulee paljon ulkomaalaisia artisteja. Eli en kommentoi. Eihän toi ole henkilökohtaista. Onhan. No milloin sä oot? 15-vuotiaana. En mä tiedä, ehkä se on semmonen 20-25-vuotias opiskelija. Joo, että no toi on joku gootti, mutta niinku stadissa voit kulkea ihan vaikka yöpaita päälle, eikä kukaan kato niinku silleen pitkään, että se on ihan normaali, niin se on ehkä mun mielestä silleen parasta. Sä oot ollut yläasteella? Joo. No kyllä tää on aika villi. Mistä poikin, mä sitten toisen kysymyksen. Usein Onnelassa? Mä en oo paikkakuntalaisia. Mistä päin oot? Mä oon Lahdesta. Lahdesta, okei. Okay. Miksi just Onnela? No kun me ei päästy Tivoliin. Miks ette? No kun me ollaan vasta 18. No niin, terve. Terve, terve. Terve, terve. Ilmeisesti Onnela on menossa. Kyllä, kyllä. Ilta on railakas. Ehkä paremmin näköiset naiset kuin Lahdessa. Eikö täällä on niin paljon porukkaa? Täällä on ehkä enemmän kaikkea, mitä missään muualla. Moro, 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 mitä menee vettä? No mitä te sitten ootte? Me ollaan tämmösiä normijamppoja. Normijamppoja, mikä on normijamppa? Tämmönen intiskäyvä opiskelija. Helsingin yöelämä riepotteli minua kuin myrsky pientä kaarnalaivaa. Löysin Glidon Helsingin vai kosketinko vain pintaa? Kiitos. Kiitos, olkaa hyvä. Ja kaikki voi omalle kohdalle miettiä sitä, että millaiselta se on tuntunut. Riippuu vähän ikävuosista näin. Mutta sanotaan, vaikka mä veikkaan 30-vuotiaana, että kyllä 30-vuotiaana varmaan saa parhaat naiset. No niin, hyvä. Heippa. No niin, hyvinhän se meni. No, mitä se nyt ottaa? Aika railakasta. Petä, saaks 30-vuotiaana parhaat naiset? En mä tiedä. Ei. Pitää olla 40. Okei, vielä aika. Joo. Multa ei voi edes kysyä tätä. Niin. Mä en voi vastaa. Mä oon vielä nuori poika. Niin kuin Edu sanois, mä oon karvata koira, ei mä voi sanoa. Käyttekö te paljon ulkona? Tavallaan. Koska tulee oltua noin keikoilla, niin sit joo, mut sit ei vapaa-ajalla oikeastaan välttää niitä, koska siellä on aika paljon spedejä, jota ei jaksa kuunnella. Joo, mäkin jotakin kuumotun spedeistä. Mä ajattelin, miksi mä jotakin vihaan niitä urpoitia, et siksi mä oon koko ajan radalla. Siis ihan niinku, siis käsittämätön dokaamista ollut tää viimeiset 31 vuotta. Oliko toi Petä sun mielestä realistinen kuvaus Helsingin yöelämästä? Oli, ja mua repeilytti ne, tiedätkö, ne gettojäbät siinä Onnela edes. Ne oli niinku silleen, näin, mä olin silleen, oi, mitä nää äijät on? Siis ne oli niinku mahtavia. Ne oli Lahdesta. Lahdesta? Joo. Jeez. Lahdesta, kyllä. Niin. Oliko toi sun mielestä realistista kuvaa Helsingin yöstä? No tavallaan, siinä ainakin, niin, oli. Mut se ehkä enemmän siitä, siinä olisi pitänyt olla enemmän silleen, ehkä kuvaa sit niitä kalliossa, niitä, ketkä on oikeasti tosi sekaisin. Mm-hmm. Koska niitä on aika paljon, ainakin varsinkin siinä, kun oltiin Kalliossa just tuon insertin mukaan siinä, mikä onko se Stella vai mikä se nyt onkaan nykyään. Niin se baari, missä oli ne kaksi rastajäbää. Bar 21 niin, nykyään, niin
Se on esimerkiksi semmoinen aikamoinen sirkus. Käyttekö te usein Kalliossa ulkona? Joka päivä melkein jollain tavalla. Mulki oli sehän aika tosissaan vaiheessa. Mä olin vähän nuorempi. Tuli käyty aika hullun lailla. Diggailemassa miten meininkin. Vielä pitää kysyä, että mikä teidän mielestä on stadin paras baari? En mä tiedä, mä olin kerran Stig Dogin keikaa. Mä etsin Shalimarissa, eli pikkiksessä silleen, että myös Stig Dog oli erittäin iloinen. Siis se on muuten ihan saatanan läävä. Mekin oltiin sillä keikalla. Niin jäbä olikin siellä muuten. Nyt tulikin semmonen muistikuva. Joo. Legendarinen Shalimar, nykyinen Felt Bay. Joo. Mut joo, siis mesta pitää olla semmonen, missä on hyvä meininki. En mä tiedä, se riippuu vähän ikäryhmistä. Itse jotakin gonahtanut, että haluan vaan chigaa tai foodista ja tiedätkö, repeen. Joo. Olen kiel klassikolla, kun messi kompuroi siellä hormonihöyryissä. Mikä sun mielestä on stadin paras baari? Magneetti. Okei. Vallilas. Oliko sulla vielä jotain? Suomen kauneen tarjoilija. Olisi pillua magneettisen. Yksi äkäinen kysymys vielä. Joo. Jokerit vai IFK? Milläköhän sä luulet, että mä niinku... Mikä tää on? Punainen. Jokerit vai IFK? IFK. Hyvä. Omalta osaltani haluan kiittää vieraita. Kiitos, kun pääsitte paikalle. Kiitoksia oikein paljon munkin puolesta. Kiitoksia erittäin loistavista kommenteista ja keskustelusta. Yeah. Ja kiitoksia myös katsojille. Kiitos. Kiitos.